Nyt on vappupäivä ja me ollaan taas veden täytössä ennen kuin suunnataan kohti seuraavaa nomadipaikkaa. Tässähän on käynyt sillä tavalla, että edellisen veden täytön jälkeen niin letku on vaihtunut. Se kela, mikä olevinaan, että on hyvä, niin se oli tosi huono. Ja sitten me mentiin normaalille kauppareissulle Aldiin ja huomattiin tämmönen ruttuletku, niin vedetään nyt tällä. Katsotaan mikä on lopputulos, että vaihtuuko letku taas 2 viikon päästä. Tällekin reissulle lähdettiin ilman sähkötrotteja, koska ollaan menossa vähän sellaiseen maatila-tyyliseen majoitukseen taas. Mutta täällä keskellä konttia on nyt toi Thule Sidepack ja sää on erittäin aurinkoinen, myöskin lämmin. Huomisen ennuste taitaa olla 26 astetta, niin mehän päästään testaamaan tätä tuotetta ihan oikeissa aurinkoisissa olosuhteissa. Kyllä pikkusen täytyy hopperia huuhtasta ennen kuin me jatketaan matkaa. On toi siitepöly taas kertynyt tuohon pintaan, mutta pesupaikalla laitetaan vähän vaahtoa ja vettä perään, niin eiköhän se siitä. Täällä on tosi sympaattinen tää automaatti. Joo, täällä on vähän juotavaa ja pähkinää, mutta täällä on kaikkia tommosia pieniä pesuaineita ja jotain kuivausliinoja ja snacksia. Tosi kiva idea. Tänään on siis vapun päivä, kun me lähdettiin kohti Perniä ja jotenkin ajateltiin, että no ehkä tää liikenne olisi nyt vähän rauhallisempaa. No ei oo. Ihan kaikkien kaistojen täydeltä on kyllä menijöitä. No eipä siinä. Meillä ei oo kiire, eikä tällekään päivälle oo kuin semmonen 2 tunnin siirtymä, niin go with the flow. Eihän siinä muu auta. Ja tänään me tosiaan taas matkataan nomadipaikkaan. Tällä kertaa ollaan tuolla Pernin kupeessa. Varmaan jossain navetan nurkalla. Eli joo, maatila on kysymyksessä ja paikan nimi oli Chill and Grill. Ei mielestä se jotenkin mätsäsi tosi hyvin tähän vappuun. Ja jääkaappimme ei ole koskaan ollut niin täynnä kuin mitä se nyt on. Varauduttiin nimittäin ihan reippaalla määrällä grillattavaa. Sää on upea. Ei tässä ole enää kuin varmaan vähän reilu tuntimatkaa jäljellä. Päästään iltapäivän aurinkoon ja ruvetaan chillaamaan. Sitten grillaamaan. Täällä me ollaan taas aivan täysin maalla. Lähin naapuri tossa on tällä kertaa Heppa. Ja me saatiin pelkästään meidän käyttöön tää ihan valtava nurmikenttä. Ja sittenhän me passattiin hopperi sillä lailla, että nokkaan kohti aamuaurinkoa. Ja saamme myös ilta-auringon tähän. Ihana paikka. Ei ole nyt vuoria, mutta ei niitä nyt joka ikisellä reissulla tarvitakaan. Leiri on pystytetty ja mikä tällä kertaa on uutta, meillä on tuolla toi Thulen Sidepack. 2 palalla se siihen nyt viritettiin. Tänään on vielä ihan maltillista, mutta huomenna saattaa olla jopa hellepäivä, niin kyllähän se tuossa auringolta suojaa. Täällä tosiaan on ihana vihreän ja sinisen liitto. Ja peltoa vaan ympärillä. Ja hiljasta. Me tykätään. Tältä illalta me skipattiin toi puugrillin lämmitys ja siinäpä meillä on servelaa ja possun chipolaattaa
ihan kaasugrillissä tulossa. Ja tässäpä meidän Keep It Simple -kattaus. Purettaanasipuleita, suolakurkkua, perunasalaattia, tommejuustoa, viikunasinappia, päärynää, tomaattia ja kurkkua. Kyllä sitä näillä taas aamuasti jaksaa. Hyvää huomenta. Me on nukuttu tosi hyvin täällä pellon keskellä. Pidettiinpä koko yö päällä meidän leninauhaa, koska täällä ei oikeasti oo ketään missään. Ja päivä valkenee. Kohta varmaan lähdetään tästä liikkeelle. Ja tämän päivän yksi homma on se, että me mennään pällistelemään noita karvasia lehmiä. Ja ehkä me kävellään jonnekin tonne kylille. Katsotaan nyt, mitä päivä tuo tullessa. Hepatkin on heränneet. He oli kyllä hiljaisia naapureita. Tän oven takaa löytyy tiskaus- ja kierrätyshuone. Tää on kyllä ihan mahtava palvelu tällaisessa vähän niin kuin puskaparkissa. Pääsee peseen tiskit, tänne tulee lämmintä vettä, on vähän laskuttilaa ja sitten täällä on kierrätys. Tänne saa tuoda paperit, pahvit, lasit, tölkit, muovipullot ja ihan roskatkin, mitä me ei tosin ole tuotu tänne. Viedään ne mennessämme. Ja tossa naapuritilalla on tommonen maatila myynti. Me käytiin siinä tänään. Aivan ihana paikka, ihanat omistajat ja nyt meille selvisi, että noi lehmät, mitä me luultiin lampaaksi, onkin skotlantilaisia lehmiä. Ja ton tiskauspaikan lisäksi tämän paikan omistajat on laittanut heidän vieraille ihan oman kylpyhuoneen. Täällä on pyyhkeistä lähtien kaikki, on vessapaperia, on ihan tosi siistit veskit, saippuat ja täällä pääsee myös suihkuun. Tää on todella hienosti ja hyvin pidetty paikka. Ainut palvelu, mitä me ei tällä reissulla käytetty, oli tää puutarha. Tämäkin olisi siis ollut vain meidän käytössä. Sieltä löytyy puita. Tähän olisi voinut tehdä tulet. Ja löytyypä vielä katettu istumapaikkakin. On ollut ihanan lämmin lauantai. Ja ei me sit lähdetty taaskaan tulia tekemään, vaan kaasugrillissä tällä kertaa tessiinivurstia ja sitten oli varmaan jotain halapenjolla terästettyä makkaraa tuo toinen. Ja sitten on tää meidän kesäkauden ykkössuosikkisalaatti. Melonia, pensasmustikoita, kurkkua, fetaa ja reilusti tuoretta minttua ja basilikaa. Nyt syömään!
me löydettiin majavan syömiä puita. Joo, siis tämähän on nyt joku luonnonsuojelualue. Täällä pitäisi tulla Aarejoki jossain vastaan. Katsotaan, löydetäänkö me sitä. Aarejoillehan me tultiin. Onpa upean väristä vettä. Aivan upeita vanhoja puita. Ja siinä olisi liaanikin. Fahren Sie in den Kreisverkehr und nehmen Sie die dritte Ausfahrt. Olipas meillä mukava pitkä viikonloppu tuolla Chill and Grill nomadipaikassa. Hostit oli tosi ystävällisiä ja täytyy sanoa, että kaikki fasiliteetit oli kyllä viimeisen päälle mietitty ja tää jäi meille molemmille kyllä sellaisena paikkana mieleen, että ehdottomasti haluttaisiin vierailla uudestaan. Siellä kun oltiin siellä pienessä kylässä ja siellä ei oikeastaan ollut mitään. Ja se olikin just se, mitä me haettiin. Kävellen pääsee pieneen lähikauppaan ja onneksi löydettiin tiemme myöskin siihen melkeinpä takapihalla olevaan tilapuotiin. Siellä oli kans aivan mahtavat omistajat. He halusi tietää, mistä me tullaan. Selvisi, että heillä on sauna ja he antoi meille myöskin luvan sit tutustua siihen heidän tiluksiin ja päästivät meitä ihastelemaan heidän skotlantilaisia lehmiä ihan lähietäisyydeltä. Ja nyt ollaan siis jo kotimatkalla. Täytyy sanoa, että meitä karavaanareita on liikkeellä aika hurjasti. Meitä on tässä oikeanpuoleisella kaistalla pitkä rivi. Ja tästä suunnataan taas tankkien tyhjennykseen, viedään hopperiparkkiin ja nyt me on 3 reissun ajan saatu tutustua tämän auton ominaisuuksiin erilaisissa olosuhteissa. Ja seuraava reissu vie meidät sitten ulkomaille, eli seuraavana ohjelmassa on viikon reissu Kroatiaan. Eli ensi viikonloppu on pyytetty sille, että valmistaudutaan siihen, taas siivoillaan, mutta myöskin pakataan autoa niin, että meillä on kaikkea, mitä me tarvitaan viikoksi. Ja teknisesti Kroatiaan pystyisi varmaan meiltä yhden erittäin pitkän ajopäivän aikana ajamaan, mutta se ei ole se, mitä me haetaan, vaan välissä ollaan yötä Italiassa. Taas on nomadipaikka ja ollaan siellä jonkun viinitilan pihalla sitten seuraavaksi.